Tervetuloa seuraamaan silkkipainoseulon valmistusta. Minun nimeni on Erkkilä Juha. A4-paperiarkki on meille jokaiselle sangen tuttu pelimerkki ja se on hyvä lähtökohta silloin, kun tehdään seulakehikkoa. Ja jos ruvetaan tekemään kehikkoja sillä tavalla, että hyödynnetään niiden myöhempi sisäkkäinen säilytys, niin silloin kannattaa tehdä seuraavan kaavan mukaan. Eli isoin kehikko on tuommoinen 1,3 kertaa A4 sivut, eli 2 näitä pitempiä sivuja ja 2 lyhkäisempiä sivuja. Ja silloin, jos on tämmöistä normaalia, sangen helposti saatavaa, valmiina saatavaa puulistaa, joka on 2 senttiä paksua, 4 senttiä leveätä, niin silloin näiden 3 pienemmän seulan mitat ovat aina 4 senttiä lyhkäisempiä edelliseen mittaan. Tämä kuva tässä kertoo sangen olennaisen jutun. Tällä tavalla saadaan tehtyä 2 suurinta kehikkoa, jonnekka siis tämmöinen A4-kokoinen peruskuvio mahtuu ja sitten nämä 2 pienempää, niin niihin nyt A4 ei mahdu, mutta paljon painettavaa myös näiden kautta. Jos rakentaa useamman kehikon, niin ilman muuta silloin kannattaa tehdä itsellensä myös tämmöinen selokehikon kokoamisen tukikulma. Se helpottaa tilannetta. Siihen oikeastaan kelpaa mikä tahansa levy, johonka tämmöiset niin sanotut kakkoset ruuvaa kiinni sillä tavalla, että tämän kulman ulkopuolelle jää tämän yleisen riman ainevahvuuden verran tilaa. Yhden käden pikapuristimet on tietysti helppo ja yksinkertainen tapa kiinnittää tähän tukikulmaan ja näiden ohjeiden mukaan nämä irtopalaset siihen laitetaan kiinni. Eli tällä tavalla saadaan kulma oikeaan kohtaan ja puristimet mahtuu ja sen lisäksi mahtuu vielä tekemään kiinnityksen. Jos on olemassa hakasnaulain, paineilmanaulain, niin se on tietysti se kaikista helpoin ja yksinkertaisin juttu. Jos ei ole, niin ruuvaus on ehkä sittenkin se seuraavaksi suositeltavin vaihtoehto. Mutta täytyy muistaa ensin esipurata ne reijät. Ja jos ei nyt ole sitten ruuvejakaan olemassa ja muuta, niin pienillä nauloilla ja vasaralla tämä sama homma voi tehdä. Mutta tosiaan hakasnaulain ykkösvaihtoehto ja ruuvit kakkosena. Kun yksi kulma on saatu valmiiksi, sitten puristetaan seuraava kulma siihen kiinni ja sitten lopuksi on se tilanne, että lisätään se viimeinen palanen. Ja tässä kuvassa näkee hyvin sen, että joka sivulle tulee vain niin tämmöinen yksi saumakohta. Eli jokainen kulma tehdään niin, että tämä liitos on aina samalla puolella. Sitten kun kehikko on saatu valmiiksi, niin sitten tehdään se homma, että se käännetään niin kuin ylösalaisin. Eli tässä kuvassa päällä oleva puoli oli se, joka oli äskeisessä tukikulmassa sitä pohjalevyä vasten. Silloin esimerkiksi se tilanne, että näissä valmiissa rimoissa voi olla pikkasen eri ainevahvuutta, niin se häipyy pois, koska se virhe jää niin kuin tuolle yläpuolelle, joka on niin kuin tässä kuvassa se alapuoli, ja tämä alapuoli on ollut sitä pohjalevyä vasten, ja silloin tämä on suora. Seulakangas, silloin kun tehdään tällainen vähän tee itse meiningillä eikä haeta mitään valtavan suuria sarjatuotantoja sun muita, niin silloin suosittelen sitä, että vaan lähimmästä kangasliikkeestä niin ostetaan ihan niin kutsuttua valoverhoa. Sen verran täytyy olla huolellinen sen valoverhon valinnassa, että se mielellään yksivärinen tai jos se on värjätty, niin
niin täytyy tarkistaa se homma, että se seula tai sen kankaan nämä tai siis kankaan kuvio on auki, eli se kankaan rakenne täytyy näkyä, kun katsoo valoa vasten. Joskus näissä tai valoverhoissa, joita nyt olen itse käyttänyt näissä seulakankaina, niin on jotain kuvioita ja kuvioissa sitten se ei ole auki se kankaan kuvio ja se ei sovellu silloin sitten tämmöiseen seulakäyttöön. Mutta tällä tavalla saadaan ihan pätevä seulakangas ja kustannukset ovat sangen minimaaliset. Jälleen seulakangasta kiinnittäessä niin paras vaihtoehto on tietysti paineleva hakasnaulain tai nitoja, mutta tietysti tämmöinen niin sanottu niittipyssy, joka jousivoimalla sen niitin siihen paukauttaa, niin ei sekään ole huono vaihtoehto. Ja tosiaan siitä seulakankaasta katsotaan yksi kulma, kohdistetaan se noin suurin piirtein seulakehikkoon ja siihen paukautetaan ensimmäinen niitti. Sitten kiristetään kangasta yhden sivun suuntaisesti ja ruvetaan paukuttamaan noin 3-4 sentin välein noita niittejä siihen kehikkoon kiinni. Sama toistetaan myös aloituskulmasta toiselle viereiselle sivulle ja sitten kun kahdelta sivulta tämä homma on kiinni, niin sen jälkeen pingotetaan kangasta painamalla ton kulman ylitte vastakkaiseen kulmaan aloituskulmasta. Tällä tavalla saadaan aika hyvin sitä kiristettyä. Ja niin kuin tästä kuvastakin näkee sen asian, että ei kannata leikata ylimääräisiä siitä kankaasta vielä tässä vaiheessa pois, koska se helpottaa juuri tuota kiristystä ihan tällä käsipelihommalla. Ja kun nämä 2 jäljelle jäänyttä sivua niitataan kiinni, niin siinäkin on hyvä aina kädellä tukea sitä kangasta tai vetää sitä kangasta sen reunan ylitte kireälle. Ja sitten kun koko nitominen on tehty, niin leikataan ylimääräinen pois. Ja niin kuin tuossa kuvan alareunastakin näkee, että ihan tarkka tässä ei tarvitse olla, että se ei ole olennaista. Oikeastaan on parempi juttu, että sitä jää vähän ylitte, saatikka se, että vedettäisiin ihan reunaa myöten pois. Sen jälkeen teipataan nämä kehikon reunat. Ilmastointiteippi on hyvä tiivistysväline tässäkin jutussa. Sitä kannattaa ottaa semmoset 2-3 senttiä, 4 senttiä pitempi palanen, mitä se teipattava sivu on. Ja sitten se asetellaan siihen päälle sillä tavalla, että tuolla alareunassa on tuo luku 10-15 milliä, eli sen verran se tulee sen kehikon sisäpuolelle. Ja sitten kun se on saatu kohdistettua siihen, niin painetaan sitä kehikon reunaa vasten kiinni. Ja sen jälkeen kiristetään mahdollisimman kireelle kehikon kylkeen. Tässä on nyt semmoinen homma, että jos sitä seulakangasta on sen verran huolimattomasti leikannut, että tässä tämä teippi ei riittäisi menemään sen ylitte, niin siinä vaiheessa kannattaa ottaa ylimääräinen pois, että teipin yläreuna pääsee tarttumaan hyvin tuohon kehikon reunaan kiinni. Ja sitten myös se teipin päätös, niin sitä ei enää tuossa vaiheessa sen kummallisemmin leikata, vaan ensin vedetään tuolta pohjan puolelta se ylimääräinen tuohon kylkeen ja sitten siitä jää vielä tuommoinen pieni ylimääräinen palanen ja se painetaan sitten kakkosvaiheessa tuohon kiinni. Tällä tavalla saadaan tuosta kehikon reunasta ja varsinkin noista saumoista saadaan siinä vaiheessa tiiviit, ei pääse vuotamaan pois.
Ja tällä tavalla hyvin halvoista ja halvoista materiaalista yksinkertaisella tavalla voidaan valmistaa silkkipainuseula, jota voi käyttää ihan tuollaisena avoseulakäytössä ja sitten jos haluaa valottaa sen, niin sekin on mahdollista. Toimii ihan hyvin myös tuommoisella valoverhopohjalla. Valotuksen kohdalla voi sen homman tehdä myös sillä tavalla, että valottaa sen ennen teippausta. Nimittäin tuossa valotusemulsion levittämisen suhteen niin voi käydä niin, että tuohon teipin reunaan jää semmoinen paikka, josta se voi sitten myöhemmin ruveta vuotamaan. Mutta se on nyt sitten vähän makukysymys, kummat päiten sen tekee. Seuraavissa tulevissa videoissa niin käydään vähän myös läpi, että miten tästä eteenpäin. Tämä tällä kertaa. Moi!